Kuten olet huomannut, Nurmijärvi on vaikka mitä ja tarjoaa monenlaisten palveluiden kirjon. Voit tehdä löytöjä minne päin Nurmijärveä matkaatkaan. Voit löytää esimerkiksi paikallisten taitajien käsitöitä, hopeasepän tekemiä tarinakoruja tai kirppislöytöjä yhdestä parhaista kirppiksistä. Voit törmätä koko perheen matkalla ihastuttaviin alpakoihin tai vierailla upealla strutsitarhalla. Elokuvan voit katsoa Suomen romanttisimmassa elokuvateatterissa. Tervetuloa Nurmijärvelle!